kiittää tätä kategoria vihdoin pari, ja tästä tulee osaa varmaan kolme, missä me mahaan mun sleisiä. Ja siis tää on nyt niinku kuivunut. Nyt kun mä katon tätä, niin mä oon silleen, tosta valkoiset muuttu hopii. Mä päätin, että mä vielä maalaan ton niinku hopin kohan ruskeeks. Niin mä oon maalata se vielä ruskeeks. Olikohan tämä hyvä idea? No siis oli horjan täydellinen, mutta tehdään vielä ruskeaks toi vartalo. Niin mä, kun tässä vaan, jo, kun mä oon ottanut toi kuivu, niin mä oon vaan maalannut täällä. Mä maalasin tun, mä maalasin tota, mä maalasin maneesia. Ja en ehkä muuta, paitsi yhdet jutut, joita mä en enää löydä. Mutta mä otan tota noita. Otan pensselin. Voitais tekemään. Okay. Kaikki ole loppu. Nyt tämä pitää vielä avata. Todella kiva. Toivottavasti ei purro kaikkialle tällä kertaa taas. Tämä oli oikeastaan helppo. Pistän tämän takaisin kiinni. Joo, mun idät on näköjään tosi hyviä. Noin, nyt meillä on tota ruskeeta. Niin mä pistän siltäs näitä. Nyt on tota ruskeeta. Tää vaikuttaa musta paljon paremmalta kuin toi meidän hopia. Musta ruskea musta tässä on nyt paljon parempi. Musta tää on ehkä helpompi ruskeella, koska mä siis maalasin ton valkoiseksi niin aluksi. Niin se pitäisi tehdä sit helpompaa, että sitä täytyy niinku 1000 kertaa maalata. Joo. Tästä tulee varmaan neljäsosa, koska no. Mä en varmaan. Joo, tästä tulee varmaan neljäsosa, mistä on silleen valmis. Koska. Niin nyt tulee, tää on se kolmasosa. Ei, mitä mä tein nyt? Voi hitit, voi hitit. Joo, mun ideat on näköjään tosi hyviä. Mutta tää näyttää paremmalta, katsokaa. Tadaa. Joo, tää oli kyllä ehkä parempi idea, että mä otan tää ruskeaks, kun pitää se valkoisena, vaikka se näytti aluksi söpöltä, kun tää ei ollut vielä kuivunut. Mut kaikki tekee virheitä. Mä teen tosi usein kyllä virheitä. Voi, oh my god. Mä ehkä vielä maalaan sit tän jälkeen vielä ton mustan uudestaan, vaikka se näyttää hyvältä. Mä niinku maalan koko ajan tätä samaa kohtaa tästä. Hetki. Mä en pysty nyt kuvata. Joo. Okei, mä jatkan kuvaamista, kun toi on valmis. Mut siis tää näkyy sopelta. Mut mä jatkan kuvaamista, kun toi on valmis. Okei, mä sain just niinku maalattu jotain. Mut sitten mun suunnitelma on maalata toi sen harjaa vielä mustalla. Mut mä menen vielä pesee tän pensselin, niin sit tuun takasin ja sitten otan täältä musta. Niin sitten mustalla. Mitä tässä on sitä ruskeata? Niin mä sitten tuon ruskeella maalasin tuon harjaa vielä. Oh. Mä oon niinku teki ihan ällistänyt, kattokaa tämän mun esiin. Musta on paremmin näköinen. Mä otan takaisin, kun mä oon pessyt tämän pensselin. Joo. Ja pistetään sitten tänään. Mä vielä pistän nyt. Mä en pistä tätä. No niin, nyt mä sain siis tämän. Nyt sitten harjaan. Otan täällä sitten tämän pensselin. Ja sitten pistetään tuota mustaa nyt. Hetki, tää kamera on nyt vähän huono. Kamera. Mäkin oikein. Minä nyt tää tähän
avaan tämän mustan. Toinen ehkä tarpeeksi. Sitten aloitetaan. Mä en aloittaa tästä sen hännästä. Musta tuntuu, että tää meni ihan pilalle. Tää oli siis mun toinen sleissi. Nyt tuntuu, että se meni kokonaan pilalle. Ja mä en pystynyt kauheasti näyttää. Mut onneksi tosi vaikealla tavalla akryylimaali lähtee, niin ei ole kauheasti mitään pelättävää. Pitää niinku hinkata vedessä. Tää näyttää kivemmalta, kun tää on tämmönen mustaruskea. Eikä valkomusta. Hyvä vinkki. Tehkää tänne kasvaksi. Miksi mä ostan kiloa eilen? Mä olisin voinut eilen ostaa mulle semmosen ihan samanlaisen, niin mulla olisi ollut 3, niin nyt sitten olinpa mä tyhmä. En ajatella, että voisin. Kuinka monta kertaa mä oon niin saanut tämän videon aikana, niin mä oon tyhmäksi. En tiedä. Jos te haluatte kuulla, mitä mä teen siis. Mä oon kertonut, mitä mä tein tällöin. Kun mä odotin, että ei kuivuisi, niin mä tein vaan silleen, että menin sauva kävelee ulos, koska siellä on talvi. Ja sitten tein silleen, että menin katsomaan vähän kännykkää. Vähän videoita. Voila. Sori, tää kamera vähän tippu. Voila. No, vähän tältä. Mä en nyt voi koskea mihinkään. Tadä. Mut sillä aikaa kun mä oon aika kuivaa, mä teen vähän tälleen. Vähän maalaan tätä paperia. Hieno. Wow. Hetki, mun katsoo, minkä väriksi musta ruskea tulee. Tummemmaksi ruskeaksi. Enemmän mustaa. Mitä mä menin just tekemään? No ei toi kautta, että tuli tyhmä minä. Taas on tyhmä. Sitten pesemään tämä ja mä pistän tän varmaan tuota mun tuohon leikolekkeihin kuivumaan, niin mä voin kuvaan videota, kun mä järjestän näitä mua. Sille sitä leikossa on ihan kaos. Katsokaa, kun sängylläkin. Kehkottakaa, mä oon pistänyt heppoja tämmöisessä sylvänpäivän lipsikkoon. Ja sitten mä oon pistänyt tämmöisen laatikkoon, kun mä oon leikkinyt meidän alakerrassa vähän. Mä en pysty ton pensselin ja pistän tuon sitten tuohon. Okei, mä en nyt siirtää, kun mä kävin pysymässä nyt. Nyt on ihan märät. No mä siis mä pistän tuon nyt tuohon. Joten tuohon vähän tilaa sillä, että se voi mennä tuohon. Tehdään se. Okei, nyt mä siirsin tuon tuonne. Toi näyttää, että tuossa ei ole paperia, mutta siinä on. Wow. Helppoa, tai tosi vaikeeta tehdä yhdellä kädellä. Miksi mä oon pistänyt ton päin? Nyt mä oon hermostun ekalle. Siis mä kans maalan tän. Tonne Missä se tuli tehty? Itse tohonkin meni tää maalia. Nyt otan järjestellä. Karvaa pitää nyt vähän siirtää. Onko tän siirtää teitä vaikka helppoja?
Mennään kohta hermot. Tai mun on jo mennyt hermot. Nyt mennäänpä hakemaan täältä. Mulla on pikku varasto, tai ei se ole varasto, mutta paikka, missä mulla on tämmösiä, että ne pystyy mennä tonne. Nyt tonne ei. Pistetään Jep. Ja kokis. Sinne. Tuonne. Joo, mulla on ollut vähän vaikeuksia. Kun mä maalin tota, tai on talleja, niin sitten Donna on lensi valkoista. Mut mä onneksi sain sen vielä pois. Kävi jo hyvä tuuri. Tästä tulee varmaan pitkä video, koska mun... Okei, siis mä tein tällöin. Mä olin niinku näitä. Ja nyt mä oon hävittänyt näköjään toisen jonnekin. Missä se toinen niinku oikein on? Mitä? Mä en näe sitä. Tää on vähän sotkettu mun huoneessa. Te just ihmettelette, mä oikeesti... Mä en oo muistanut, että mulla on marihevonen täällä. Se on jäänyt yksi. Miksi tää on sinne? Mun valo. Mä pystyisin hyvää kuvata. Palo! Hyvä se sanoi jo. No toi ei olekaan hyvä laitas. Pistää toi nyt tohon vaikka. Hetki, tää on se eka. Joo! Mulla on pikkusia ongelmia, joita on oikeesti sairaan vaikeeta. Tää yökeltään se pitää tilaa tänne on, että auto saa tulla tänne tälle. Mulla ei oo siis dashless-autoja tai semmosia. Eikä trailereita, se ärsyttää minua. Miksi mä ärisin jostain syystä? Missä on pinnin? Pinnin piha. Nyt voi hitsi, minä olen unohtanut. Kuka ne pinnin pihak on? Mikä tyhmyys? Oli sille mitkäs pinnin pihakko? Ja sitten nyt sen pinnin pihakko saa sieltä tonne. Ainakin siinä pinnin ja kukan pihakon vieressä on toinen pihakko. Niin niillä on kavereita, joiden kanssa jutella. Ja kun ne voi jutella toistenkin kanssa. Nyt pinni sinne. Ja ei ole hajuakaan, missä kukka on. Nyt lähdetään vähän etsimään kukkaa. Siellä se kukka on liike heti. No, olette siinä. Ruusan ja tulisalaman. Tää on siis ruusa. Ruusu. Ruusa. Anteeksi. Tulisalama. Täällä se on. Tulisalama. Noin. Niillä on vähän pikkunen paikka. Täällä on vähän oikeesti, täällä on sairaan sotkunen. Miks tää minä olen ajatellut? Joo, mä oon vähän täällä leikkinyt. Minä olen vielä lapsi, niin olen leikkinyt. Niin on vähän mennyt sotkuksi. Missä tää pyörä? Voi hitsit. Pistää vaikka näitä. Mua oikeesti. Mä silleen voi hitsit. Ton antaa vieläkin koivoa. En haluais, että se kestäis niin kauan. Okei. Pitäisikö tää pistää silleen tähän? Tämä mattu. Vai tähän. Täällä pistetään tähän, koska mä oon ennenkin ollut tossa. Joten mä astuin tän päälle, missä on nyt ollut satula, ja tää on huono satula paikka, niin heitetään se tonne vaan. Tämä on mennyt rikki, kukaan tarvitsee rikkinäisiä juttuja, nekin heitettiin jonnekin, en tarvitse. Pistää tää pyöräkin tuohon. Nyt tälleen, kukaan ei niinku näe tota.
Okei, tulles. Olen kiltti. No niin, mene. Hei, posten ruuat. Minne tää tuntilista on nyt kadonnut? Pistetään tää kuttikäinen kukkakoon. Mitä minä? Tässä höpöttelen. Tässä on pas. Missäs maito on karsina? Ai se on tuolla. Maitohan menee hyvin. Todella kiva. Siis katsotko mun käsiä? Ihan maalas. Tuota kuka niin? Minne tämä menisi? Minne tämä menisi? Miss? Muutes. Kattokaa. Mä en ole oikeasti hetkeen kattanut harmaata. Kattokaa, kuinka ihana se on. Pitää luo mennä Friidalle. Mun mielestä paras, niin mä pistän sen nyt. Okei, nyt tää loimi on Friidalla. Katsotaan, onko tällä. Tässä on vielä näitä hevosten ruokia. Apua. Katastrofia. Pistän tuonne, noin. Ja sitten vielä pitää avata. Sitten me pitää vielä järjestellä nämä paikoille. Mä rikoin tämän tämän, en mä rikoin sitä. Okei, mä katon sen ihan pian, mutta en nyt. Nyt sen tehnyt erillistä videota tästä. Kamalan kova ääni. Okei, mä palaan sit, kun on kaikki hyvin. Okei, nyt mä oon tietysti saanut kaikki tämän järjestelty. Mä vedän sen auton, niin nyt pikkaesitys. Tältä tämä näyttää. Tuolla Sofia ajamassa autoa. No, aika paljon esteitä. Täällä oli Bruno. Mun lemppari. Ihan kaikista. Mä pistin toi kukkapenkeiksi. Sitten täällä on Annika. Anni siis pitämässä jotain estevalmennusta. Tämä on Lindi. Se on toi sama toi plus Sofi. Ei vaan toi Lumi. Sitten Charalara. Siis Lumilla ratsastaa toi, Eva Tulli, Lindillä ratsastaa Siiri, Helmillä ratsastaa toi Ella ja tuolla Saralla ratsastaa Eva. Ja niin, siinä olisi kaikki. Mä teen vielä neljännen osan tuosta Malvan hevonen, osa neljä, sitten teen, kun tuo on kuivunen, niin nää sillä tavalla.